Marraskuussa 2017 Pohjois-Korean rajavartiojoukoissa palvellut kenraalimajurin poika Oh Ching-song ajautui riitaan ystäviensä kanssa. Riidan seurauksena Oh Ching-song tarttui pulloon ja joi itsensä humalaan. Kun hän oli palaamassa takaisin asemapaikalleen Pohjois- ja Etelä-Korean välisellä demilitarisoidulla vyöhykkeellä Panmunjomissa, hän ohittikin tarkastusaseman hetken mielijohteesta ja jatkoi matkansa kohti Etelä-Korean rajaa. Taustalla oli pelko siitä, että hänet teloitettaisiin, jos hän palaisi takaisin asemapaikalleen. Pohjois-korealaiset huomasi tämän pakoyrityksen ja ampui kohti Oh Ching-songia. Hän onnistui kuitenkin kuin ihmeen kaupalla piiloutuun tämmöisen rakennuksen taakse, joka kuului Etelä-Korealle. Täältä eteläkorealaiset ja yhdysvaltalaiset sotilaat pelastivat hänet ryömimällä. Oh Ching-song oli kuitenkin loukkaantunut vakavasti ja häneen oli osunut yhteensä 5 pohjoiskorealaisten ampumaa luotia. Hänet kiidätettiin nopeasti sairaalaan, missä hänet saatiin kuin saatiinkin pelastettu. Nykyään Etelä-Korean kansalaisuuden saanut mies kertoo, että hän ei tunne katkeruutta tai vihaa entisiä kollegoitaan kohtaan, jotka häntä ampui. Kertomansa mukaan hän olisi toiminut samalla tavalla, jos olisi ollut samaisessa tilanteessa. Moikka, mun nimi on Petteri. Jos sä olisit Pohjois-Korean kansalainen, niin yrittäisitkö sää paeta? Vaikka Oh Ching-songille kävikin näin hyvin, niin kaikki ei ole ihan yhtä onnekkaita. Tällä videolla perehdytään siihen, että minkä takia Pohjois-Korea on maailman haastavin maa paeta. Tämän lisäksi mä kerron videolla ne muutamat pakoreitit, jonka kautta se pakeneminen on mahdollista. Tällä videolla on lisäksi mielenkiintoisia tarinoita ihmisistä, jotka on onnistunut pakenemaan. Ja ennen kuin mennään videon pariin, niin mä oon saanut aika paljon kommentteja siitä, että mä heiluttelen näitä mun käsiäni aika paljon ja nyt mä yritän kiinnittää siihen huomiota, niin laskekaa kuinka monta kertaa ne kädet tällä videolla heiluu. Vuonna 1910 Japani miehitti Korean keisarikunnan. Toisen maailmansodan jälkeen hävinnyt Japani vetäytyi Koreasta ja maan jako kahtia sodan voittajavallat, Yhdysvallat ja Neuvostoliitto. Neuvostoliiton miehittämälle vyöhykkeelle perustettiin 9. syyskuuta 1948 Korean demokraattinen kansantasavalta. Tuolloin Korean työväenpuolueen pääsihteeristä Kim Il-sungista tuli maan valtiopäämies. Samalla hän julisti Pohjois-Korean sosialistiseksi valtioksi. Tämän seurauksena Pohjois-Koreassa käynnistettiin talousohjelma, jonka perusta rakentui raskaalle teollisuudelle ja maaseudun kollektivisoinnille. Jos termi maaseudun kollektivisointi ei ole tuttu, niin se tarkoittaa maatilojen pakkoottamista yhteiskunnan haltuun. Tämän lisäksi yksityisomistus lakkautettiin. Kim Il-sungin johtama Pohjois-Korean hallitus julistautui pian koko Korean niemimaan viralliseksi hallitukseksi. Pohjois-Korean tavoitteena oli Korean yhdistäminen ja 25. kesäkuuta 1950 Korean kansan armeija ylitti Koreoiden välisen rajan. Etelä-Korean heikosti varusteltu armeija kukistui nopeasti. Tämän jälkeen kuitenkin Yhdysvallat etunenässä YK lähetti Etelä-Koreaan sotilaita. Pohjois-Korean armeija joutukin pian vetäytyyn ja pian YK:n joukot oli Pohjois-Korean pääkaupungissa Pyongyangissa. Tämä ei kuitenkaan sopinut Kiinan tasavallalla ja he puolestaan lähetti sitten joukkojaan Pohjois-Koreaan. Lopulta 3 vuotta kestäneiden taistelujen jälkeen solmittiin aselepo 27. heinäkuuta 1953. Pohjois-Korean ja Etelä-Korean väliseksi rajaksi muodostui toi 1953 solmittu aselepolinja. Virallista rauhan sopimusta ei kuitenkaan ole koskaan allekirjoitettu. Korean sodan jälkeen Pohjois-Korea otti käyttöön Juche-aatteen, jonka perusteella maan tärkein tavoite oli omavaraisuus. Tuolloin Kim Il-sungia alettiin kutsua maan suureksi johtajaksi. Myöhemmin hänestä tuli myös Pohjois-Korean ensimmäinen presidentti. Henkilökultti on Pohjois-Koreassa todella vahva ja maan hallitsijat nauttiikin tämmöstä lähes jumalallista asemaa. Pohjois-Koreasta tuli todella eristäytynyt maa eikä sen talous avautunut Neuvostoliiton romahtamisen jälkeen, miten kävi monelle muulle maalle.
Minkä takia joku haluaisi paeta Pohjois-Koreasta? No ensinnäkin Pohjois-Korean hallitusmuoto on suljettu ja totalitäärinen. Valtion harjoittama propaganda ulottuu kaikkialle ja ihmisoikeudet on vieras käsite. Niinpä Pohjois-Koreassa toisin ajattelijat kitketään aika kovin keinoin. Lähes aina vääristä mielipiteistä seuraa kidutus tai jopa kuolemantuomio. Samanlaiset rangaistukset on myös niillä henkilöillä, jotka edes sivulla lauseessa kritisoi Pohjois-Korean johtajia. Jos joudut Pohjois-Koreassa tämmöiselle vankileirille, mihin nämä toisin ajattelijat sijoitetaan, niin olot on todella epäinhimilliset. Vankileireillä työskentelevät vartijat tekee tämmöisiä omia päätöksiään ja koskaan ei voi olla varma siitä, mitä tulevaisuudessa tulee tapahtuun. Pohjois-Korean hallitus ei myöskään ole päästänyt tämmöisiä ihmisoikeusarvioitsijoita maahan, joten todellinen kuva tämän maan ihmisoikeuksista ei ole ihan selkeä. Neuvostoliitto oli aikanaan Pohjois-Korean tärkein kauppakumppani ja myi esimerkiksi tälle maalle halpaa öljyä. Kun Neuvostoliitto sitten romahti, niin Pohjois-Koreassa kärsittiin todella suurta ruokapulaa ja nälänhätää. Maailman ruokaohjelma WFP arvioi vuonna 2011, että Pohjois-Koreassa on yli 6 miljoonaa ihmistä, jotka ovat jatkuvan ruoka-avun tarpeessa. Erityisesti maan lapset kärsii aliravitsemuksesta. Pohjois-Koreassa sensuuri on läsnä kaikkialla. Esimerkiksi vapaata ja avointa internettiä pääsee käyttämään vain maan todellinen eliitti sekä muiden maiden suurlähetystöissä työskentelevät ihmiset. Pohjois-Koreassa on myös tämmöinen sisäinen intranetti, jota pääsee käyttämään noin 10% maan asukkaista, ja se sisältää tietysti tietoa, jotka on siivilöitynyt tämän Pohjois-Korean johtajien haluamalla tavalla. Pohjois-Koreassa on vuodesta 2008 lähtien ollut käytössä Korualink-niminen 3G-verkko, mutta sitä voi käyttää ainoastaan maan sisäisiin puheluihin. Lisäksi tämän liittymän käyttäjät saa joka päivä mukavia viestejä, joissa ylistetään Pohjois-Korean johtajia. Samanlainen sensuuri ulottuu tietysti myös telkkarikanaviin ja sanomalehtiin. Pohjois-Korean hallinnon valta ulottuu kaikkialle. Se esimerkiksi kontrolloi sitä, että millaisissa vaatteissa ihmiset saa kulkea ja millainen hiustyyli on sopiva. Lisäksi maassa on käytössä usein todella laajamittaisia ulkona liikkumiskieltoja. Ulkomaisia vierailijoita maassa käy suhteellisen vähän ja valvova silmä on läsnä kaikkialla. Hyvin pientäkin tämmöistä turistijoukkoa valvoo useampi pohjoiskorealainen viranomainen. Meininki on siis kuin Natsi-Saksassa toisen maailmansodan aikaan, ainoa että se tapahtuu tänä päivänä. Mä itse voisin luonnehtia Pohjois-Koreaa esimerkiksi termillä maan päällinen helvetti, ja jos mä olisin maan kansalainen, niin kyllä pakeneminen olisi aika vahvasti mun mielessä. Pakeminen täältä maasta ei kuitenkaan ole mikään kovin helppo tehtävä ja oikeastaan mikään muu maailmassa ei ole sellainen, josta olisi yhtä vaikeaa päästä pois. Tärkein syy tähän tietysti on se, että Pohjois-Korea ei anna sen kansalaisille lupaa lähteä sieltä maasta pois. Ainoastaan pakenemisen yrityskin johtaa jo siihen, että tämä henkilö kuljetetaan näille vanki- tai keskitysleireille ja siellä edessä on sitten se kidutus tai pahimmillaan tai parhaimmillaan kuolema. On hyvä pitää mielessä myös se tosi seikka, jos suunnittelee pakoa, että vaikka sä itse onnistuisitkin lähteen sieltä Pohjois-Koreasta, niin sun perheenjäsenet tai sukulaiset, jotka jää sinne, niin päätyy myös näille vankileireille. Tää on varmasti monella syynä siihen, miksi tää pakeminen jää vaan ajatuksen tasolle. Kokonaisten perheiden pakeneminen on tietysti todella haastavaa, ellei jopa mahdotonta. Pakeneminen Pohjois-Koreasta ei myöskään ole kovin halpaa ja maksaa tämmöisestä välittäjästä riippuen jopa $20,000. Pohjois-Korean kansalaisten tulotieto ei mitenkään julkisesti levitellä tuo netissä, mutta kyse on kuitenkin monen vuoden, ellei monen vuosikymmenen aikaisista työstä kertyvistä säästöistä. No, nyt ollaan kuitenkin päätetty lähteä liikenteeseen.
Maantieteellisesti yksinkertaisin ja lyhyin reitti on tietysti kävellä Pohjois-Koreasta sinne Etelä-Koreaan. Etelä-Korea on käytännössä vastakohta Pohjois-Korealle. Se on vapaa ja demokraattinen maa, jossa ihmisoikeudet ovat samalla tasolla kuin vaikkapa meillä täällä Suomessa. Etelä-Korea on myös hyvin myötämielinen Pohjois-Koreasta tulleita pakolaisia kohtaan ja he saakin automaattisesti Etelä-Korean kansalaisuuden. Jos siis pääset Etelä-Koreaan, niin pakeneminen on käytännössä onnistunut. Silloinkin kannattaa välttää sitä Pohjois-Korean ja Etelä-Korean välistä rajaa, nimittäin on tapauksia, jotka on onnistunut pakenemaan, mutta on tullut myöhemmin sitten sille rajalle ja on jäänyt silloin kiinni ja varmaan arvaattekin millainen kohtalo tämmöisillä ihmisillä on. Tämä ensimmäinen pakoreitti siis kulkee Korean demilitarisoidun vyöhykkeen läpi. Tämä on siis se reitti, jota introssa mainittu Oh Ching-chong käytti. Lähes mahdottomaksi tämän pakoreitin tekee se, että toi demilitarisoitu vyöhyke on todella raskaasti aseistettu. Alueella sijaitsee korkea muuri ja sähköaita ja sen edustalle on kylvetty paljon maamiinoja. Lisäksi ja totta kai partioi miljoonia pohjoiskorealaisia sotilaita, joita on ohjeistettu ampumaan kaikki, jotka yrittää ton rajan yli. Vaikka ihmisiä onkin onnistunut pakenemaan ton demilitarisoidun vyöhykkeen kautta, niin mä ainakin henkilökohtaisesti tutkisin vähän joitain muitakin vaihtoehtoja. Pohjois-Korean itä- ja länsipuolella on merta, jonka kautta pakeneminen ainakin teoriassa voisi onnistua. Heti ongelmaksi muodostuu kuitenkin se, että veneen hankkiminen Pohjois-Koreasta on todella vaativaa, ellei jopa mahdotonta. Vaihtoehdoksi jääkin uiminen, joka sekin kuulostaa aika haastavalta. Riskinä on tietysti hukkuminen ja merialueella partioivat pohjoiskorealaiset sotalaivat. Jotkut kuitenkin on onnistunut pakenemaan myös merien kautta. Kaksi pohjoiskorealaista kaverusta päätti lähteä yrittämään tätä pakoreittiä lännen kautta ja heillä oli semmoinen suunnitelma, että he ottais mukaan moottoripyörän renkaan, pumpun siihen renkaaseen ja sit jotain pientä muonaa ja reput sille matkalle. He lähti liikkeelle, kun pimeys oli laskeutunut, mutta heti alkumatkasta he kohtas ensimmäisen vastoinkäymisen, nimittäin tää pumppu oli rikki ja he joutu hylkään sekä pumpun että renkaan ja jäljelle ei ainoastaan nää reput, jossa oli pientä evästä. Muutaman tunnin pulikoinnin jälkeen he huomasi siellä pimeydessä laivan ja he ei tunnistanut, että mikä laiva on kyseessä. Tällöin he teki ratkaisun, että he ui nopeasti läheiselle todella pienelle saarelle. Tuolloin oli myöhäinen syksy ja ilma oli todella kylmä, joten riskinä oli se, että he olis paleltunut märkinä kuoliaaksi. He onnistu kuitenkin rakentamaan edes jonkinlaista suojaa meressä kelluneista muovijätteistä. Seuraavana aamuna, kun aurinko oli noussut, he löysi muutamia tämmöisiä laudan pätkiä ja onnistui rakentamaan itselleen lautaan. Tähän lauttaan he sitten sito itsensä kiinni ja antoi merivirtojen kuljettaa heitä. Meren jumalat oli heille suosiollisia ja merivirrat kuljettikin heidät syvälle Etelä-Korean puolelle. Täältä sitten Etelä-Korean tämmöiset rajavartioalukset tuli heidät noutamaan. Pakeneminen idän kautta kohti Japania on totta kai myös mahdollista, mutta tuolloin välimatka on useita satoja kilometrejä. Kuten mä aikaisemmin mainitsin, niin merikelpoisen aluksen hankkiminen on äärimmäisen hankalaa, joten matka Japaniin on myös äärimmäisen vaikea toteuttaa. Historian aikana on 3 tapausta, jolloin tää on onnistunut. Vaikka mä onkin huono uimari, niin meren kautta pakeneminen kuulostaa lähes yhtä huonolta idealta kuin se, että yrittäis kävellä suoraan sinne Etelä-Koreaan. 3. ja kaikista suosituin pakoreitti suuntautuu pohjoiseen, jossa rajanaapureina on Kiina ja Venäjä. Kumpikaan näistä maista ei ole turvallinen paikka pohjoiskorealaisilla ja jos he jääkin siellä kiinni, niin heidät palautetaan armottomasti takaisin Pohjois-Koreaan. Varsinkin Venäjällä on lisäksi se ongelma, että pohjoiskorealaiset herättää todella paljon huomiota ulkonäkönsä takia. Lähin Venäjällä sijaitseva Etelä-Korean suurlähetystö sijaitsee Vladivostokissa. Jos sinne onnistuu pääsemään, niin pakeneminen käytännössä onnistuu. Kaikista mieluisin ja yleisin pakoreitti kulkee Kiinan halki. Kuten mä aikaisemmin mainitsin, niin pohjoiskorealaiset pakolaiset ei voi jäädä myöskään kovin pitkäksi aikaa Kiinaan asuun, sillä kiinni jäämisen riski kasvaa päivä päivältä. Pohjois-Korean ja Kiinan välinen raja siellä pohjoisessa on noin 1300 kilometriä pitkä, eikä sitä vartioida lähellekään yhtä paljon kuin tuota Pohjois- ja Etelä-Korean välistä rajaa. Näin ollen se itse Kiinaan pääsy ei ole se kaikista suurin haaste. Jotta uusi elämä voisi jossain
oikeasti alkaa, niin Kiinasta täytyy suunnata johonkin muualle. Vaihtoehtoja ei nytkään ole kovin runsaasti tarjolla. Jos haluaisi mennä pohjoisesta kohti Intiaa ja Nepalia, niin silloin täytyisi ylittää Himalajan vuoristo ja se kuulostaa käytännössä mahdottomalta. Kaakkois-Aasiassa puolestaan Kambodža, Vietnam ja Laos palauttaa nämä pohjoiskorealaiset karkurit takaisin sinne Pohjois-Koreaan. Thaimaa suhtautuu pohjoiskorealaisiin myötämielisesti, mutta matka sinne on todella pitkä ja kulkee esimerkiksi Laosissa viidakon läpi. Lyhin pakoreitti kulkee Kiinan läpi Mongoliaan, joka kylläkin palauttaa nämä pohjoiskorealaiset, mutta ei Pohjois-Koreaan, vaan Etelä-Koreaan. Mongolian pääseminenkin on yllätys hankalaa, sillä reitti kulkee Kobin autiomaan yli. Kyseessä on yksi maailman suurimmista aavikoista ja sen pinta-ala on 1 300 000 neliökilometriä. Kuten muissakin autiomaissa, niin myös Kobissa ilmasto on todella haastavaa. Kesällä on todella kuuma ja talvisin todella kylmä. Kobin autiomaasta löytyy kyllä keitaita, mutta ne on melko harvinaisia. Lisäksi alueella on paljon vaarallisia villieläimiä, kuten Mongolian gaselli tai Kobin karhu. Tubesta löytyy Yeonmi Parkin pitämä YouTube-kanava. Hän onnistui pakenemaan juuri Mongolian kautta. Park ja hänen äitinsä päätyi ensin Kiinaan, jossa he onnistu edelleen 3 vuotta siten, että he ei jäänyt kiinni. Lopulta he sitten päätyi eteläkorealaisten lähetyssaarnaajien luokse, jotka avustivat heidät sitten tänne Mongoliaan. Vaikka Park ja hänen äitinsä saikin sitten Etelä-Korean kansalaisuuden, niin elämä sielläkään ei ollut mitenkään täysin helppoa. Park on kertonut, että pohjoiskorealaiset karkurit kokee syrjintää Etelä-Koreassa. Nykyään Park asuu Yhdysvalloissa ja hänellä on myös Yhdysvaltojen kansalaisuus. Edellä kerrotut tarinat pistää ne omat ja usein melko vähäpätöiset ongelmat oikeaan perspektiiviin. Mitä mieltä sä olit tästä videosta? Keskustelu jatkuu tietysti kommenttikentässä. Me nähdään taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi!